liikuntakerho meillä. Ja kivintä tässä minusta on ollut tämä sauva kävely. Ja kunhan päästään hiihtämään, niin se on minusta erittäin kiva. Vanha ihminen kun on, niin pitäisi pitää sitä kuntoa yllä, ettei romaaha. Tämä on tärkeää, että ei romaaha. Olen Paula Heiskanen. Ja kyllä harrastan liikuntaa ilman tätäkin kävelyä. Antto se Tuomas. Hashtag liikkuva maaseutu ja Etelä-Savon liikunnasta. Eli meillä on tämmönen maaseutuhanke, missä ideana ja tarkoituksena on lisätä liikettä ja tavallaan tarjota uusia liikuntamuotoja ja uusia liikuntamahdollisuuksia tänne maaseudulle. Maaseutuhankkeen myötä ollaan keväällä niin suunniteltu paljon tämmöisiä talvisia tapahtumia. Että siellä on kylissä ja eri kunnissa tämmöisiä koko kylän yhteisiä talviliikuntapäiviä. Ja olympia hengessä mennään tietysti, että nyt on olympiatalvi. Niin viikoittaisia kerhoja muutama, että joka viikko täällä Raholassa esimerkiksi. Keksitään aina, että toiveiden mukaan, että mitä seuraavalla kerralla on. Ja sitten on ihan uusiakin paikkoja. Eli siellä on monessa tämmöisessä kunnassa ja kylässä, niin yhdessä olette nyt vasta tavattu tavallaan uudestaan hankkeen kautta, että hankealue on niin iso, niin moni kunta on nyt saatu vasta tässä vaiheessa hanketta tavallaan kontaktoitu. Niin, Ristiinassa ollaan sitten rakentamassa ikäihmiselle semmoista elämyspolkua. Siellä on kiva projekti menossa, että vapaaehtoistoimijoiden ja Ristiinan koulun kanssa niin tehdään yhteistyössä ja Essotekassa semmoinen muutama kilometri pituinen elämyspolku Purun radalle, missä Vaarisaaren asukkaat pääsee sitten pyörätuoleilla kävelemään. Ja hette alas! Kahden viikon päähän se kävely.